Mä menen alas. Tänä alakertaan. Se on tikkaat, niin kuin näette. Helmi, herää. Helmi, herää. Helmi, Helmi. No, anna mun nukkua. Mitä? Mennään kuuntelemaan, mitä äiti ja äisi puhuu, koska ne puhuu epäilyttävästi tuolla olkkarissa. No miksi mun pitäisi sinne tulla? No kuuntele vaan, mitä siellä on. Jos sä et tuu, niin sitten mä leikin sun kanssa. Ei se haittaa, koska mä en halua leikkiä ikinä sun kanssa. No mennään nyt. Okei. Koska se lapsenvahti tulee tänne? En tiedä. Varmaan sitten kun me lähdemme illalla. Niin, ja sitten alkaakin joululoma meidän tämän matkan jälkeen. Niin sitten voidaan joululoma olla kotona tai mennä matkoille. Niin. No. Herättää sitkö sä lapset? Jup. Apua! Mä menen nukkuun. Tai mä esitän, mä nukun. Mä menen tätä nopeampaa kautta. Hyvää huomenta. Ootas. Hyvää huomenta. Minun ääni on vähän huono. Mä sain sut. Onks sä kipeä? En, minulla on vaan ihan pikkuisen yskää. Mutta teille tulee tänään lapsenvahti. Lapsenvahti, miksi? Koska me lähdetään lomalle. Niin. Mutta me lähdemme vasta illalla. Pitäkää hauskaa, me lähdemme nyt lomalle. Okei, äiti, okei, isä. Olkaa kilttejä lapsenvahdille. Minä tulen vielä antamaan hyvännön pusut. Terve. Moi. Moi. Onko se meidän lapsenvahti? Joo, olen teidän lapsenvahti. Menkää nyt. Ekaksi me ehditään tekemään kaikkia juttuja. Vaikka leikkiä. Te voitte leikkiä sitten. Voimme katsoa jotain elokuvaa. Sitten syödään ja sitten pesette hampaat ja menette pesulle. Ja sitten te menette nukkumaan. Okei. Koska teidän vanhemmilla on nyt loma, niin minut palkkaattiin tänne. Jup. Mitäs te haluaisitte leikkiä? Piilosta! Joo, piilosta! Johan te tykkäätte piilosesta. Kuka laskee? Sinä. Okei, minä lasken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Mä nyt tunnettiin teidät.
Kenenköhän häntä tässä on? Minä löysin sinut. No niin. Me vaikka ton sinisen linnun päälle. Ja mä menetettiin sen Helminkin. Helmi, mä näen sut. Nyt voimme sitten katsoa elokuvaa. Jaa! Mä teen teille semmoitteet iltapalat jo nyt. Jaa! Mä otin pelin mukaan, mutta te voitte katsoa niinku noista elokuvaa sitten. Jaa! Mä menen mun paikalle. Mä haluan mennä tähän. Joo. Mä menen sit mun paikalle. Mä menen mun paikalle. Joo, mä teen teille semmoitteet hienot naposteltavat. Tossa on nyt pizzaa. Pizzaa. Mä otan sen, ottakaa sitten. Näin. Siinä mä annan tuolle toiselle nuudeleita. Saat noin nuudelit. Ja sitten mä otan itselleni. Mä otin nyt voileivän ja vettä. Ja nyt mua jo väsyttää. Sama. Kyllä minuakin. Minä laitan teidät nyt sitten nukkumaan. Paitsi ekahan te menette kylpyyn. Mä menen eka. Ei kun mä vien teidän ruuat pois ja samalla munkin. No niin, menepä sinne kylpyyn. Mä käyn hakemaan sun siskosi vielä. Ja noin. Mä pesen teidät nyt saippualla. Nähän tän pyyhkeen sisällä. No niin, nyt menkää nukkumaan. Jup. Meidän pedit. Ai niin. Mä laitan nyt omani tuonne, koska jos teille tulee joku vaikka ikävä, niin mä voin sitten lohduttaa. Ja mä luen teille iltasadun. Olipa kerran pieni kissanpentu ja koiranpentu. Heille tuli ikävä, koska he kaipasivat äitiään ja isiä. Mutta sitten yhtäkkiä ne tajusivat, että ei ollutkaan mitään pelättävää. Sehän oli ihan kiltti kissa. Lapsenvahti oli maailman paras lapsenvahti lapsien mielestä, että he unohtivat tyystin vanhemmat. Mutta kun he menivät nukkumaan, hän meni heidän viereen ja sanoi, että jos heille tulee ikävää, niin ne voi sitten pyytää apua. Loppu. Nyt mäkin on ihan sikavasuna. He tulivat.
No, mitäs tytöillä meni? Tosi hyvin. Me tehtiin kaikkea kivaa. Juu. Heippa. Hei hei.